Kato, täältä löytyy minun yhteistyökumppani Antti merinovillakauppa.fiiltä. No niin, sulle pitäisi kuule syksyyn katsoa varmaan kun tää uutta settiä. Kyllä. Tässä olisi tää meidän metsästäjän paketti, missä on huomioitu se, että metsästäjä joutuu välillä vähän hikoilemaan ja sitten mennään passiin ja kun märät vaatteet tulee kyllä, mutta tässä ei tule. Ja tää on Merino silkkiä nämä vaatteet ja mallia Pro, joka on parasta laatua mitä löytyy. Ja mitä se olisi, pistäisi tällainen? Kyllä me tämmöstä lähdetään koittamaan. Tämähän kuulosti hyvältä. Lähdetään tämmöisellä tähän syksyyn. Huomenta. Siellä ensimmäinen teeri tuli istumaan. Istuskelemaan, mutta annetaanpahan se istua tuossa rauhassa. Katsotaan jos tulisi lisää. Hyvä keli on tänne. Kirkas keli ja pakkasaamu. Ensimmäinen pakkasaamu. Pauke kuuluu ympäriltä vähän joka puolelta. Ukkoja on metille. Teeret on liikkeellä. Saa nähdä minkälainen lento tänään on. En päässyt sinne paikkaan mihin olin menossa. Siellä oli jo autoja ja porukka ollut yötä siellä. Se sinne mahtunut iso neva, mutta kun ei tiennyt yhtään mihin päin ne on mennyt sinne. Mennyt koko aamu siinä kun kävellyt siellä. Etsinyt paikkaa. Vaihoin sitten tuli tämmöiselle aukolle sitten kahtelemaan. En kauaa kerennyt olla, kun ensimmäinen teeri tuli tuohon. Antaa se istuskella siinä rauhassa. Kiväärillähän tuo voisi tuohon rommauttaa, mutta ei nyt oo semmonen fiilis. Annetaan sen syyvän rauhassa. Ootellaan jos tulisi lisää. Jätetään aamu ensimmäinen teeri henkiin. Tässä välissä voidaan käydä kahtomassa vähän aikaisempaa reissua, että miten siellä meni. Käydäänpä siellä pikku lenkki ja tullaan sitten takaisin tänne. Sinne tarttu teeri. Katsotaan mä paljon siihen on matkaa.
123 metriä. Mitäköhän meidän ampua? Kokeilla, että miten meidän käy. Sehän vain tikki. Naarasteeri. Naarasteeri. Pirullinen keli tuliko. Se nosti sumua tänne aika vankasti. Teeret pulputtaa ja suhisee, tuolla on nevaa. Niin sieltä on kuulunut kyllä aamu kovaa suhina ja pulina. Yksi teeri sieltä nyt tuli tänne. Tähän aukolle sitten, mutta ei oikein optimi tää keli nyt ollut tää. Kuuluukohan tähän kameralle tuo pulina? Melko kova pulina käy tuolla nevalla. Kai se täytyy lähteä hakemaan toi teeri pois. Tuohon kuusen piikkiin minä sitä ammuin. Katsotaan löytyykö se täältä alta. Kato, täällähän se on. Täällähän se on. Kato, ja reikä on justiinsa siinä mihin piettiin. Siiven tyveltä ja tuosta selkäpuolelta lävitä. Rintalihat on koskemattomat. Hyvä laukaus. Tuolla kuuspuokilla ei viiti ampua tähän niinku. Tää nyt oli hyvin, kun tää oli kylettäin tää lintu, niin oli helppo ampua tuohon oikealle kohti. Niin. Ja matka oli niin hyvä, 123 metriä. Mutta tälleen tuolta siiven tyveltä ylhäältä ja selkäpuolelta läpi, niin siihen ei jää. Siihen ei tuu lihoille etes reikä. Hyvä laukaus. Lintu on puu alla. Näin se homma toimii. Vorteksi taas toimii. Ai. Lähdetäänpä autolle päin.
Siihen istui pari teeriä lisää. 158 metriä on hyvä matka tuohon. Jokohan sitä ampui vai oottelisiko vielä? Siinä olisi kyllä toi alempi, olisi musta teeri. Naaraita jostain syystä aika paljon ja mustat teeret on ollut hukassa kyllä nyt tämän syksyn. Tuossa on vaan tommonen pikku lepikko välissä, että tästä ei pysty tuohon alemmas ampumaan ollenkaan. Pitäisi ampua tuota naarasta tai sitten vaihtaa vähän paikkaa. Taian kateella vielä rauhassa. Antaa teeriä istua. 3 teertä nyt istuu tässä ympärillä. Katsotaan josko niitä vielä tulisi lisää. Otellaan oikein semmoista herkkupaikkaa tää. Se yleensä vaan jää tulematta sitten kun oottelee aikansa. Mutta katsotaanpahan vielä. Katsotaanpahan vielä vähän aikaa minne näyttää. Ennen kuin ammutaan mitään. Siinä on tommonen tossa välissä. Tosta reiästä pystyis ampua kyllä. Tuo naarasteeri, mutta se uros on tossa, mustateeri on tossa alempana. Annetaan olla vielä, juon kahvit. Kyllä on hieno aamu. Hieno ilma. Taas tuli 2 teeriä. Istuu taas tuohon 160 metriin. Molemmat naaraita. En ampu.
se amma hienosti. Nyt niitä mustia tuli. Mustia näköjään tuli. Ammuin ensimmäisen kiväärillä tuohon. Istu puuhun ja ihan tonne kaulan tyvelle, kun se oli oksien seassa, niin ei räjähtäisi. Lähti parvi tuolta jostain metästä. Löin suoraan kohilleen, niin ammuin siitä sitten haulikolla vielä toisen. Mennään sakkeen teeret pois. Lähdetään kattoo. Mitä me saatiin? Katohan, täällä on tämä haulikkoteeri. Ottipas raakasti muuten paukku tuo. Taisi olla melko lailla hyvää osua. Mistään se on tää tympäätä hommaa, kun ei oo koiraa. Ehtiä näitä. Täällä se on. Täällä se on. Kato, kyllä se onneksi siihen osuu, kun mä pidin tuohon kaulan tyveelle, kun siinä oli oksia niin paljon eessä, että se ei räjähä tuo lintu, ettei mene lihat pilalle. Siinä kiväärillä ammuttu ja siinä haulikolla ammuttu ja kumpikin tämän syksyn poikateeriä. Hyviä lintuja. Oh. Kato, kun on puolukkaa raakasti. Kauheita puolukkamättäitä. Eikä tietenkään sattunut olla tuo pääkamera silloin, kun tuli se teeriparvi. Siitä olisi saanut kyllä tosi hyvän pätkän, mutta se nyt oli tossa vieressä, kun mä ammuin kiväärillä teerin tähän. Kerennyt laittaa sitä. Tai ei se mitään. 2 teertä kiintiö täynnä tälle päivään. Että enempää ei tänään ammutakaan. Hieno aamu. Kyllä se vain onnistui, kun maltto odottaa, eikä ruvennut ampumaan niitä naaraita. Ensimmäinen 9 teertä jätin ampumatta. Sen jälkeen siinä oli 8 naarasta ja 1 musta. Sitten rupesi tulemaan noita mustia lintuja. Yhteensä varmaan 20 teertä nähnyt tänne. Kyllä siinä parvessa ainakin 10 oli. Ja nuoria lintuja. Kyllä poikuuvet on onnistunut minun mielestä. Mä oon nähnyt tänä syksynä kyllä tosi paljon nuoria lintuja. Kyllä poikuuvet on onnistunut täälläpä ainakin hyvin. Ja muutenkin teeriä tuntuisi olevan. Tässä Kivijärven alueella ainakin. Semmosta. Pitää lähteä kävelemään ton termospullolle päin.
Lähtee juomaan kahvit. Loppuaamuunkin sitten kahvin juontia. Lähteä tulee tekemään ja paistella makkarat. Tuo hienoa uutta Stone Lake Huntersin pipoa ja hupparia ja on kuule kamppeita. Merinovillat on alla, kuule on pikkusen mukava kulkea, kun mulla on Merinovilla kerrasto täällä. Ja sitten on tämä oli hyvä, tämmönen pitkä tuupihuivi. Merinovillaa tämäkin. On kaulalla mukava. Saa veettyä tänne niskaan asti. Niskaan asti sitten. Mutta on hyviä kamppeita. Sitten kyllähän Stone Lake Huntersille pitää kunnon kamppeet olla. Mitä muuten tulee mitään. Tässä on ollut vähän mä ajattelin nyt samalla kertoa, kun tässä on kiintiöt täynnä tälle päivään. Tässä on ollut vähän nyt huonoa tuuria tuo oman terveyden kanssa. Selkä meni tuossa talvella ja välilevyn pullistumaan ja alin pannikaamaan ja paino hermoja siellä. No mä kävin selkäleikkauksessa sitten siitä on 4 kuukautta aikaa ja hermo jäi niin kippääksi tuohon oikeaan jalkaan, että tuonne pohkeeseen asti sattui. Ei oikein pysty juosta, ei hölökätä, ei hypätä kunnolla vieläkään. Vähän hankala kulkea täällä metässä, varsinkin ojaylitykset ja tommoset, niin eipähän pysty oikein vielä ainakaan koko päivän reissuja tehdä. Kyllä se on kun 2 kilometriä kävelee, niin on niin kippää jalka, että hyvä kun autolle pääsee. Mutta toivottavasti se tästä paranoi. Selkäleikkauksesta tulin, niin jouduin Tessan lopettamaan sitten koiran ja Tessalle nappas aivokasvaa ilmeisesti. Rupesi silmät pyörimään päässä niin kuin hetelmäpelissä. Että siihen samaan pakettiin sitten sekin. Nyt metästellään sitten ilman koiraa tämä syksy. Ja saa nähdä, kyllä mulla tossa aika kova polte on, että taida uuden pennu ottaa ja alkaa kouluttamaan mehtäkaveria. Kyllähän tää ihan hanurista, jos suoraan sanotaan. Itekseen on kulkea, kun on koiran kanssa tottunut menemään. Kyllä se tulee koko ajan mieleen se koira. Kyllä se varmaan joutuu hommaamaan uuden. Tentii. Tässä oli niin hieno koira, että ei ikinä ei samanlaista koiraa kyllä saa, mä oon ihan varma. Kyllä jotenkin niin poikkeuksellinen se luonne sillä, että se toimi niin kuin robotti minun kanssa. Ei mun tarvinnut sitä ikinä ohjata ja kertoa sille. Se tiesi aina mitä tehdä. Että semmoista. Mutta katsotaan nyt, mennään tämä syksy näin. Ja on tossa vähän eri jahteja sitten meinasin kuvailla, että hirvijahtia taas tulee ja en tiedä saisiko sitä jotain kettuja ja niisjahtia tossa vähän. Ja semmosia erilaisia metästyksiä tässä, että kyllä täältä videoa tulee, mutta tarkoitus oli tehdä jo talvella vähän pilkkivideoa, mutta ei tän selän kanssa ole pystynyt tehdä. Että nyt alkaa olla siinä mallissa, että tässä pääsee
muutaman kilometrin lenkkiä vetämään, niin eiköhän se tästä ala oikeemaan. Että kyllä täältä on videoa tulossa. Kiitoksia vaan kaikille tilaajille. Mukavaa, hyvää kommenttia saanut ja onhan sinne sattunut niitä käpyjäkin sekkaan, mutta niitähän pitää ollakin. Niin. Mutta mukava ollut huomata, että ihmiset tykkää katsella näitä videoita, niin sitä jaksaa sitten itekin vähän panostaa ja tehdä niitä. Että hieno homma. Syksy on vasta alulla, että jahtikaus on alulla. Painetaan vaan videoa tulemaan. Sen minkä terveys antaa myöten. Semmosta. Kyllä on pirun hieno aamu ollut tänne. Kahtokaa oikein. Aurinko paistaa ja pikkunen tuulen värekkää. Minä lähden keräämään kamppeita ja makkaran paistoa. Niin jatketaan tästä kuule harjoituksia. Tessa, lähdetäänkö me tälle? Nukkuu vaan. Lähdetäänkö tässä me tälle? Lähdetäänkö? Vittikö vanhaa vähän venytellä, niin lähdetäänkö me tälle? Lähdetäänkö me siinä me tälle? Niin. Joo, mennään.